Jenni, sanopas jotain kameralle. Sano, että terveisiä Karolille. Sano terveisiä Karolille. Sano, että äänes tulee, kato sinne sitten. Jennihän oli semmoinen linssiluude ennen. Mitäs nyt on tapahtunut? Missäs Jonna on? Sitä voidaan filmata ja viedä Karolle. Täytyy nyt tulla filmaamaan, kun Timo meni ulos, kun mitä Timo vaan pakoilee kameraa aina. Ai jaa. Missä hän on noin kirjaimet? Kamera. This is very nice. Delicious. I'm sure Carol can send some more if you want it. I would be very happy if she sent me a whole box of these. I will use this as flower sticks. Pieni osaa kolme sanaa, yes, no ja please. Se on kolminkertaistunut sanavarasto, jos siitä kyllä, kyllä. Sano se jotain englanniksi nyt. Eikö osaa sanoa thank you myös? Joo. Kyllä. Sano jotain. Jonna, sano jotain kameralle. Sano Jonna, että okei. Sano Jonna. Tämä on kamera. Jonna is a bit shy. Kun rakennat tai korjaat, vuokraat koneet ja laitteet. Baby. Meiltä saa kaikki. Suuri ja pieni kone. Tarvitaan sinut auttamaan. Alarakennusmies monivuokraus. Tänään mua kuvaa, mulle tulee kauhean kamerakauhu. Me käymme metsään, metsään, metsään. Me käymme metsään, retkelle. Hip hop, hip hop. Metsään marssitaan. Polkoista polviin, polkoista polviin. Voi, voi, voi. Kotimatka alkaa, juoksuu jalka. Huokkoida viedään äitiä.
Häkkisen autossakin on paljastunut tekninen vika eilen, joka aiheutti huippunopealla radalla. Toistamme sitä, koska tämä on erittäin nopea rata. Se oli hieno. Jonna vuoro, nyt laulaa. Jonna laulaa se. Älä joudu putoo. Älä. Jonna laulaa sinne. Älä. Se laulaa. Se oli hieno, se oli ihan uusi, kun sä oot oppinut. Se laulaa viikolla. Mutta mä en muistanut muita sanoja. Oot sä sitten ujo? No. Suomalaista maataloustyötä. Perunan nostossa. Minkälaisia perunoita tuli? Ihan komeita. Kyllä. Viettekö tänne mukaan? Joo. Jaha, Jonnakin tuli tänne. Eli jotain no, poikka noita. No, pistä ne muutamassa. Äiti! Mä tulin. Ja säkin tulit. Hetki, täällä on hirveen kylmä. Ei meillä kyllä näin. Äiti, me lähti kohta mamman ja kohta. Me enää kohta sisältämään. Sinä täytyy pian lähteä kotiin. Lähti mamman ja mennään sisään. Pitätkin nousi aamulla niin reippaasti, kun mä sanoin, puhu iloa tänään mammalle ja papalle, että mä aamulla herätin. Ne nousi niin reippaasti. Mä jo hakeen salattia. Ota muutama porkkana. Missä on porkkana? Äiti. Sano nyt terveisiä ja kiitos lihapuikoista. Miten terveisiä, onko se greetings? Joo. Greetings from Finland and very much thank you. For the beef sticks. For the beef sticks. they were very delicious. I have no words to express how good they were. Jenni, sanoks sä terveisiä Karolle kanssa? Sä voit sanoa suomeksi. Mä käännän sitten. Sano, että tulee sitten ensi kesänä Suomeen käymään. Voisikohan kauhua ensi kesänä Suomeen? Kyllä se varmaan voi tulla. Jonna kanssa. Sano jotain sinne. Sano Jonna jo. Kauhoja terveisiä, kun sä itse viittis sanoa. No niin. Ootte lähdössä vai? Mm. Tässä on taas 3 tuntia, sitten se on lähemmäs 8 ennen kuin ollaan kotona. Vihdoksia, Ani jo. Ai kama, tää oli hävytöntä. No laulapas nyt vielä. Tässä on viimeinen live-esitys menossa. Hieno laulu oli. No niin, metsieni. Tuntee itseäni jotenkin hämilliset kuvat. No niin, pieni metsä on.
Terveisiä Karolilta myöskin. No niin, hei hei. No hei. No niin, heippa. Ilmissä.